Mä annan sinulle päivän luumisitaatin. Melkein toivoin, että olisin syntynyt hattivatiksi, hattivattien epämääräisten ja vaeltavien tähtien alle, niin ettei kukaan odottaisi minulta muuta kuin, että matkaisin kohti saavuttamatonta taivaanrantaa, äänettömänä ja mistään piittaamatta. Jos tuolta kuuluu muuta laulua taustalta, ja kun kuuluu, niin Petelä on siis täällä äänitykset kaverinsa kanssa käynnissä, että se johtuu ihan siitä. Tänään on lauantai 12. päivä ja me vietellään tänään niin kuin etukäteen äitien päivää. Meillä oli tarkoitus käydä yhdessä syömässä ravintolassa ja me on tehnyt tälle päivälle meille täytekakuun, niin me päästään sitten kanssa herkuttelemaan yhdessä. Minusta tuntuu, että nykyään tullaan ihan liian vähän aikaa vietettyä äiti ja mummon kanssa, kun aikaisemmin me oltiin koko ajan kimpassa ja käyttiin kirppareilla ja tehtiin kaikkea kimpaa yhdessä, mutta nykyään tuntuu, että on niin kiireinen elämä, että ei silleen samalla tavalla jotenkin löyä aikaa kalenterista, vaikka loppujen lopuksi olisi kuitenkin vaan tämmönen järjestelyasia. Me olin saanut mun edellisen Wish-videon kommenttiboksin aivan älyttömän hyvää palautetta kautta kritiikkiä minun kulutustottumuksista ja ylipäätään siitä, että minkä takia haluaa promota tai tukea niin kuin tällaista Kiina-kulutuskulttuuria. Että kiitos oikeasti tosi hyvistä kommenteista ja tosi hyvistä viesteistä. On mukava vastatakin tollaisiin kritiikkeihin, jotka oikeasti on asiallisia eikä sellaisia perinteisiä hyi oot ruma tyyppisiä haukkuja. Joten kiitos oikeesti. Just noiden teidän kommenttien inspiroimana me itekin lähdin käymään omaa vaatekaappiani läpi vähän sillä silmällä, että mitkä on mun goottivaatteiden alkuperämaita ja mistä maista ylipäätään tulee suurin osa minun vaatteista. Haluatteko tietää? Killstar, Made in China. Iron Fist, Made in China. Lip Service, Made in China. Hellbunny, Made in China. Aito riistailin noita huppari. Made in China. Mä toivon, että tää avasi jollain tavalla tätä minun ajatusmaailmaa tästä Kiina-kulttuurista ja goottivaatteista, koska siis minusta tuntuu näin kuluttajana, että on todella hankala yrittää shoppailla silleen eettisesti ja samalla näyttää niin kuin goottityyliseltä, koska valtaosa kaikista goottibrändeistä on ulkoistanut ton toimintansa ulkomaille ja isotkin brändit niin kuin Lip Service tai Iron Fist teetättää vaatteensa Kiinassa, niin käytännössä vaihtoehdoksi jäisi ommella vaatteensa itse tai tukea käytännössä tämmöisiä pieniä suomalaisia käsityöyrittäjiä, jotka on yleensä tosi kalliita, jos haluaisi pukeutua eettisesti, koska Suomessa myytävistä goottivaatteista valtaosa myöskin on valmistettu Kiinassa, haluspa tai ei. Tosi monesti tupataan sheimaamaan myös näitä eBay- ja Wish-vaatteita, semmosia NS-kertakäyttövaatteina, että niillä ei tee yhtään mitään. Kun taas totuus on se, että sieltäkin voi todella löytyä jotakin sellaisia helmiä, joissa on oikeasti pitempiaikaistakin iloa. Niin kuin esimerkiksi tämä hame. Tää on ostettu eBaystä joskus aikoinaan, varmaan 4 vuotta sitten 4 eurolla. Ja tää on edelleenkin yksi minun lempihameista, kestänyt tosi hyvin. Eikä ollut kyllä mitään valittamista. Se on oikeastaan aika sääli, että jos haluaa oikeasti ostaa eettisesti omat goottivaatteensa, niin joutuu ostamaan ne kaikki käytettynä, koska brändit kuten Amok tai Pennankalan tuolla tai tämmönen merkki kuin Omen, Made in England. Nämä on kaikki lopettanut siis toimintansa 10 vuotta sitten, koska se ei varmaankaan ole ollut kannattavaa. On muuten jotenkin maailman ahdistavimman tuntuiset sukkahousut. Kuka on kehittänyt tämmöset? Ruusut on vähän niin kuin valmiiksi kuolleita. Kuppakautta mennään. Ihan mistä vaan. On muuten hämmentävää, miten nopeasti on tullut tänne näin vihreitä. Eihän tässä toissapäivänä ollut ollenkaan vihreitä. Voi nää ois kans ihania kyllä nää keltaiset. Se ei varmaan tykkää keltaisesta. Se on nätti. Ei sitä ikinä tiedä miten paljon niitä tarvitsee. En nyt 2 kiloa. Niin no. Voitaisiin syödä muutenkin niitä. Mitä me ollaan tekemässä näistä raaka-aineista? Juomaa. Aperoli-nimiseen drinkkiin tykästyttiin tuolla Kyproksen reissulla, niin me ajateltiin tehdä nyt äitienpäivän kunniaksi sitten kanssa samoja ihania herkkuja. Virkistävää juomaa. Mutta se on kyllä oikeasti hyvä. Pizza italialaista.
Onpa kiva, että täältä löytyy nykyään myös vegaanisia ruokia tältä Aadosta. Mitä siinä meinasit tilata? Me otan tuon saman kuin äitiski tuo Australia emalaiset kananpoikaa. Tää kuulostaa kyllä ihan hyvältä. Niin, joo, mä ottaa sen. Niin on mieluummin kuin härkää. Totta, se on kyllä aika tuhtia. Lisukkaina parsaa, kun on se aika. Samankorkuset. Niin on. Tää on vielä kesken. Ole hyvä. Kiitos. Herranen aika, kiitoksia. Minä ajattelin, että olisi kiva lähteä tuonne yhdessä. Se on torikka kanssa. Kyllä, semmonen oikein näyttävä konsertti. Siellä pitäisi olla äideille monikossa. Ei kun on perus. Miten isoja on? Tää on 5 hengen kakku, eli tää pitäisi mennä kokonaan kuule. Anna mennä vaan. Anna mennä. No mä et ehkä tiedä mitä täällä on. Mitä? En niinku spoilata. Meillä oli tän korujen tekijän kanssa joskus aikoinaan puhetta näistä. Se tekee niinku käsiin tällaisia koruja. Onpa siistiä. Joo, hieno. Hieno. Nää on kyllä hienoja. Talking to Myself taisi olla tää korubrändin nimi. Täällä on näköjään muutakin. Akryylistä tehty. Täällä on akryylimuu. Onpa söpöä. Mikäs? Tämmönen myrkkypullo. Pieni. Voi ei, miten söpö! Ihana! Siis tämmönen niinku kristalli, missä on tämmönen lonkero. Ei ole sika hienoja. Ihana. Tosi kiva idea kyllä. Heilurista käy pitämään. Mitä sä yritit kysyit siltä? Enpä kerro. Salaisuus. On. Oi, onpa hieno. Sitten täällä on tämmönen Siis vielä. Ouija-koru. Joo, siis ihan sikana näitä koruja lähetetty kyllä. Tosi nättejä. Tosi. Joulu. Ennen aikainen joulu. No on. Kevät. Ihana! Tämmönen tatti. Voi, ihana. Otatko sä kuvaa siinä samalla vai? Eikö me tarkennan? Siis onko se itse tehnyt nämä kaikki vai? Joo. Ihan Sitten täällä on tämmönen Vielä. alieni. vieläkin. Ei oo sarvet. Onkohan nämä muuten sarvet? On. Oi ei, ihan mustekalan lonkero sarvet. Joo. Tosi hieno. Kaikki tehnyt. Joo, käsin tehtyjä. Suosittelen ehdottomasti, että käytte tsekkaamassa tämän korujen tekijän sivut läpi. Nämä on mielestäni todella hienoja nämä korut. Siihen näet just nämä on käsin tehtyjä ja vielä Suomesta. Ja... Wow. Onpas hyvän näköinen. Wow. Eikö se ookin? Raalinmalja. Herkkulavasi. Tässä on sitä aperolia, mistä me puhuttiin tuossa Lidl-reissulla. Harmi vähän, että tuli niin monta kirjekuorta, missä ei ollut postimerkkiä mukana. Tai sille, että saattoi olla niinku vastausosoitekin mukana, mutta sitten ei ollut postimerkkiä. Ne ei oikein pysty vastaamaan. Ja sitten taas toisaalta jossakin saattoi olla postimerkki, mutta ei osoitetta. Sanoit ne kummin pääsee. Anyway.
katsotaan tällä samalla vähän Euroviisuja vastailla näihin kirjeisiin. Montahan näitä on ollut, siis väitän, että ollaan vastailtu ainakin jo ihana tämmönen sotku täällä joka puolella. Mutta varmaan johonkin 50. Mä en tiedä mitä mieltä muut on tästä Unkarin Euroviisubiisistä, mutta mielestäni tää on ihan yllättävän ok. Montako tuntia? 7,5, 8 tuntia. 8 tuntia. Kiitos sulle ihan sikana, kun olit minun mukana tämän päivän. Toivottavasti tykkäsit videosta. Me nähdään tuttuun tapaan seuraavalla videolla, joten se on Heippa Tim!